Ja hei ulkoilman ihmiset. Nyt ollaan taas suksimassa ja jätettiinkin ahkio nyt himaa ja lähdettiin liukulumikenkien kanssa liikenteeseen. Tänään olisi tarkoitus puhua vähän stillikuvaamisesta, mihin mä oon nyt kans innostunut toden teolla ja sivutaan siinä sitten Kelojan luonnosta Instagram-tiliä myös. Tervetuloa mukaan. Kyllähän tää hiihtäminen yhdistettynä tähän kuvaamiseen niin on kyllä rankkaa hommaa. Tää on vähän toisenlaista kuin muina vuoden aikoina. Täytyy kyllä hattua nostaa herran leiniölle ja kaikille muille, ketkä on kunnon hiihtovaelluksia jossain Lapissa kuvannut YouTubeen tai jonnekin muualle. Lakkia päästä. Kovaa hommaa. Mä oon nyt matkalla tohon yhdelle suolle. Oli tarkoitus siellä vähän treenailla yötähtitaivaan kuvaamista taas hienoon suomaisemaan, mutta kelin piti kirkastua nyt tässä näin päivän ja illan alkaessa, mutta lunta tupruttelee hiljalleen ja tollanen pilviharsa tuolla taivaalla on. Et katsotaan, saadaanko me sitä tähtitaivasta edes. Ja siihen Instagramiin, mikä tulee, niin toi Kelojan luonnosta kanavan Instagram-tilihän nyt on ollut vaan lähinnä vaan tukemaan ja mainostamaan näitä YouTube-videoita, mutta mä rupesin nyt sitä uudistamaan tossa jokunen viikko sitten ja yhteistyössä muutamien harrastevalokuvaajien kanssa, ketkä on Kelojan luonnosta videoita kattonut ja sitä kautta eksynyt mun Instagramiin, niin heidän kuviaan julkaissut siellä. Äärimmäisen hienoja kuvia kaikilla, vaikka ilmeisesti harrastekuvailijoita kaikki on. En nyt rupea kaikkia tähän nimeen, mutta nostetaan nyt vaikka Elias sieltä esiin. Elias on joku aika sitten aloittanut valokuvaamisharrastuksen ja siltä on itse asiassa tulossa oma YouTube-kanava kohta puoliin. On kuulemma jo videoita valmiina. Aluksi Eliaksen kanava, jonka nimeä en vielä tiedä, laitetaan se tähän näin, niin keskittyy noihin retkipakun remontteihin. Elias on ostanut retkipakun, millä se on tarkoitus kiertää sitten ympäri Suomea valokuvaamassa. Mutta jatkossa Eliaksen kanava tulee keskittyä tosissaan valokuvaamiseen ja retkeilyyn. Ja toinen on sitten savolainen, jolla on itse asiassa kaksikin eri tiliä tuolla Instagramissa. Oulun ja Limingan seudulla pääasiassa retkeilee ja savolainen tili keskittyy enemmän maisemakuviin ja sitten Saf Outdoorsin tunnelmallisiin retkeilykuviin. Laitetaan savolaisenkin tilit tohon näkyviin, niin pääsette niitä ihailemaan. Mutta ei mitään, käykää teki jokainen täppäämässä sieltä Kelojan luonnosta Instagrammi seurantaan, niin tuutte varmaan jatkossa näkemään myös paljon monen muun aloittelevan
valokuvaajan hienoja otoksia. Mut nyt jatketaan sivakointia tonne suolle ennen kuin päivänvalo hiipuu. Tää rupeaa jo ilta sinertää ja mä luulen, että tän sivakoinen jälkeen niin mä oon ansainnut lämpöiset kaakaot ja kokkaillaan vähän savuporojuustokeittoa. Eiköhän lyö leiri tähän johonkin nyt pystyyn ja lämmintä vaatetta lisää päälle ja ruvetaan kokkailemaan ja katsotaan saadaanko me se tähti taas. Tehdään tähän tällainen luminojatuoli. Mulla on porontaljon mukana. Siinä on selkänoja ja mukava köllötellä. Kyllä kelpaa. Mulla on tosissaan tossa vähän leipää ja
savuporojuustokeittoa, niin kokkaillaan ne tossa ensi alkuun. Kello on nyt kohti jo 5:30, että nyt pitäisi ruveta pimeneen, mutta taivas ei vaan suostu aukenemaan meille tähti taivaaseen. No, on tässä nyt vielä aikaa onneksi. Mut nyt ruvetaan kokkailemaan. Voin kertoa, että ton sivakoinnin päällä niin tää lämmin kaakao maistuu kyllä hyvältä. Mut tosissaan mä tonne videon kuvaukseen kerään kaikki ne valokuvaajat, kenen kuvia mä tuolla Instassa nyt jaan, niin voitte siitä suoraan linkistä hyppää heidän Instaa tai sitten mennä mun Instan kautta katsoa heidän kuviaan ja sitä kautta sieltä kuvauksesta löydätte heidän tilinsäkin. Ja tosissaan, jos siellä langan toisessa päässä on muitakin valokuvausharrastajia, mikä keskittyisi luonto, maisema ja retkeilykuviin, niin laittakaa tosissaan koodia, ja jos teidän kuvia kanssa voisi jakaa sitten Instassa. Tehdään sellainen Suomen tyylikkäin luontokuva kollaasi siitä Kelojen luonnosta Instagram-tilistä. Tää rupee jo keitto lämpenemään. Ja samassa syssyssä myös ilta tummumaan alkaa olla jo aika pimiä. Täältä on jokunen kilometri sitten takas tonne lähtöpisteeseen, että pimeessä siirrytään. Sekin on ihan hauskaa. Taivas on edelleen pilvinen, että pahalle näyttää, tuskin sitä tähtitaivasta saadaan. Mutta jos se muuta, niin hienoja kokemuksia ainakin, vaikkei stillikuvat toteutuiskaan. Tämmöisissä suopätkissä on kyllä joku taikansa, mistä mä tykkään. Oli kesä tai talvi, niin ei voi kuin viihtyä kyllä tällaisissa maisemissa. Toi mun elämänmuutosprosessikin on mennyt ihan hyvin. Tällä viikolla kävin maanantaina vaalla, niin vaaka näytti jo 93,9. Vähän on ruvennut taas arki liikkumaan, vähän punttisalia ja muuta kevyttä liikuntaa, mutta pääasiallisesti niin ruokavalion muutoksella niin on kyllä kaikista isoin merkitys. Jättänyt taas kaiken mässyt ja roskaruuan pois ja syönyt paljon hedelmiä ja pienentänyt annoskokoja, niin siitähän se sitten aika lailla koostuukin. Ja on jo heti paljon kevyempi olo. Mut se, miten mä noihin stillikuviin nyt ajattelin muutenkin innostua ja alkaa panostaa nyt tohon Instagramiinkin vähän enemmän, niin mä rupeen lisäämään tällaista arkiretkeilyä, ei yön yli reissuja, vaan tällaista päiväreissuja, ja yritän niissä nyt keskittyä ton stillikuvaamisen opetteluun. Ei nyt pelkästään tähti taivaan, vaikka se on ollutkin jo pitkään mun sellainen intohimo, mutta ihan kaikkiin muihinkin stillikuviin. Mä haluaisin saada senkin paremmin haltuun. Siitä saisi myös tukea tähän videokuvaushommaan ihan varmasti. Ja siinä samalla tulee sitä kuuluisaa liikuntaa sitten, kun kävellään tai sivakoidaan suksien kanssa tai lumikenkien kanssa tai
fillarin kanssa tai mitä vaan. Noni. En tiedä näkyykö sinne kuvaa mitään. Meillä olisi nyt keitto valmis ja päästään syömään. Kyllähän toi Trangian polti ja toi vihanneshöyrytin on kyllä kätevä yhdistelmä, ei voi kuin muuta sanoa ja kehua. Se on niin pian ja näppärä yhdistelmä kyllä kantaa mukana reissussa kuin reissussa. Vähänhän siitä saa tietysti pientä lämpöäkin ja tunnelmaa sitten kun on liekki. Ja hiljainen, ei pidä ääntä. Hyvä tekee tämmönen lämmin keitto kyllä raskaan päivän päälle. Tai puolivälishän me tässä vasta ollaan, että on vielä sykkimistä jäljelläkin. No mutta, mäpä jatkan nyt tän keiton loppuun ja sit lyhyä kimpsut ja kampsut kasaan ja mennään tohon suolle katsomaan, kirkastuisko se taivas sitten juuri oikealla hetkellä meitä varten. Tää se vasta yksinäisen miehen puuhaa onkin tää maisemakuvaus. Nyt on varmaan reilu 10 astetta pakkasta ja alkaa olla jo näpitkin vähän jäässä. Mut jotain pieniä kuvia mä nyt sain tossa aikaiseksi. Mä otin kahdenlaisia, toisia jotka on poikittain sitten sopii tähän videoon ja sitten sellaisia pystykuvia mitkä sopii Instaan. Tällaisia niistä nyt tuli. Tän parempaa mun taidot ja sietokyky täällä pakkasessa ei nyt enää riitä. Mutta ihan hyviähän nääkin kai on. Sanokaa tonne kommentteihin mitä itse ootte mieltä. Kastu nää liukulumikenkien pohjat tuolla suolla tai siinä mun taukopaikalla oli pieni oja, niin siitä kun meni yli, niin näin enää luista mihinkään, niin tää on nyt sellaista tamppaamista sitten paluun. Mut kaunis pimeä luminen metsä. Mikäs täällä on kulkemassa? Maagista. Onneksi nyt se tähtitaivas kuitenkin saatiin sitä. Pääsees vähän kuvailemaan. Oltais päästy autolle. Olipahan jo
näköjään viikset parta vähän jäässä. Mut joo, oli pahan surumarssi kyllä. Ei noi liukulumikengät luistanut mihinkään kun oli kastunut nyt. Mutta täytyy kyllä todeta, että kyllä noi Osnessin hikkoripuu tunturisukset ja se ahkio niin on kyllä niin paljon parempi ratkaisu kuin noi liukulumikengät ja rinkka selässä. Mut toi mun Savotan putkirinkka 714, niin siinä on itse asiassa siinä olkaviilekkeiden alahommassa, mikä menee sinne putkeen, niin sellaiset D-renkaat, niin pitää sitä kans kokeilla kyllä vetojuhtana sille ahkiolle tässä joku päivä. Sitten yksi asia, mistä mun pitikin kysyä teiltä teidän mielipidettä, sellainen asia, mitä mä vähän itse karsastin. Tossa tunnettu ulkomaalainen ulkovaatemerkki, hyvinkin tunnettu brändi, joka somessa on ollut hyvinkin aggressiivinen mainostaja tässä viime vuosina, niin lähesty mua tuossa sähköpostilla ja sanoi, että tarjoaisi yhteistyötä, eli sieltä saisi takin ja housut, jos mä tekisin 2 videota niistä, mikä tuntui omaan päähän vähän huonolta diililtä kyllä. Ehdotin niille, että voiko Keloja luonnosta lokon lyödä siihen niiden vaatteeseen, että olisi brändit rinnakkain, mutta ei kelvannut niille. Mut siinä tulisi siis mukana -15 sellainen alennuslinkki teille katsojille. Niin mitä ootte mieltä? Pistetäänkö sieltä housut ja takki tulemaan ja teille -15 vai -10 köhän se oli, niin alennuslinkki ulkoilmavaatteisiin. Mut kommentoikaa tonne videon kuvaukseen, että mitä mieltä asiasta ootte. Mä ite vähän karsastan sitä kyllä, kun eivät suostuneet edes Kelojan luonnosta logoa sitten siihen laittamaan. Mutta mä lähden nyt köröttelemään kotiin ja sulattelemaan tämän mun naaman auki ja jatkamaan elämääni. Palataanhan seuraavien videoiden merkeissä. Moi!